18 kamppailua. Maalivahti Jesse Östin lisäksi Johan Brunel sekä Markus Grunholm ovat pelanneet kaikki pelit. Ei ole paitsio, silläpä vasta Winchester 1-0. Kuin tyhjästä Jarro siirtyy ottelussa johtoon, kun 4. peliminuutti on menossa. Ja Trinidad et Tobacon mies Winchester tekee kauden 6. osumansa. Ja ilo on ylimmillään tällä hetkellä. Sergei Veli puolestaan on pelannut JBK:ssa täällä Pietarasaaressa, kun Helmke pistää Winchesterin vauhtiin ja röyhkeästi Winchester uimaniemi riippuu ja Winchesterin toinen maali. Ja se taitaa olla ottelun ratkaisu. Huima taistelija on tämä Shadow Winchester kerta kaikkiaan. Uimaniemi on iholla, mutta Yes,